Tässä navetassa sorkkakylky on ratkaistu sillä tavalla, että tässä navetan päädyssä poikki käytävällä on tämmöinen kuja, mikä voidaan porteilla. Täältä avata. Ehkä sitä voidaan poistaa. Sillä tavalla tosiaan tämmöinen kuja. Tästä on oma portti tänne päin. Ja tänne voidaan asentaa sorkkakylky altaat ja tästä voidaan eläimet kävelyttää sorkkakylkyn läpi tarvittaessa.